Tehdään pieni mönkkäriajelu teloilla. Taas lämpenemään. Joo, se viime video laiteltiin telat mönkiä alle, niin lumethan täältä aika lailla melkein katosivat. Joitakin kasoja on jäljellä, mutta jäätiköt on sitten uutena tulokkaana. Tänään on tosi ihan hitusen hiutaloinut. Että onneksi vähän valkoista pintaa, mutta tää on ollut ihan farssi tämä alkutalvi. Mä pelkäsin silloin, millainen jäätikkö tähän syntyy. Että uskallanko mä aurata sen ohuen lumikerroksen, mikä tässä oli. Ja päätin, että mä en siihen koske, että jos mä sen auraan, niin tulee ne pluskelit ja vesisatteet, niin siihen tulee hirviä jäätikkö. Mutta en tiedä, oliko se sitten oikea päätös, koska tuli ne hirviät lämpöaallot. Tuli enempi kuin +4 astetta, oli ainakin +6, +7. Ja se ohut lumimäärä, tamppaantunut lumi, niin sehän suli ja jääty aivan peilijääksi. Mun piti hiekottaa, tuossa on tiellä lievä nousu tuonne. Ja sitten tässähän on tämmönen nousuosuus, niin mun piti hiekottaa, että pääsee autoilla sitten turvallisesti liikkumaan, niin sehän meni ihan farssiksi se homma. Mutta ei sillä. Kyllä se talvi sieltä tulee ja tänään on vähän hiutaloinut. Lähdetään testaa mönkiä teloilla. Eli nehän ei välttämättä tarvitse tosiaan lunta, että niitä voisi käyttää vaikka ympäri vuoden, mutta itsellä ei ole siihen kyllä huvia ajella noilla niinku sulamaan aikaa. Tehdään nyt poikkeus. Lähdetään testaamaan tuohon tielle ja sitten käydään tuolla järvellä vähän kairaamassa, että onko paksua jäätä jo syntynyt. Mutta se tuntui silloin, kun laitettiin telat alle, että noiden automaattilukkojen kanssa oli vähän niin kuin ongelmaa. Se tahto puskea, että oli todella hankala kääntyä niillä, niin tehdään samalla testiajo, että esiintyykö siinä vielä ongelmaa. Toki se on näin sulamaan aikaan, nuo on todella jäykät se kääntyminen muutenkin, niin lähdetään kuitenkin maistelemaan, miltä meno tuntuu. Sieltä jäät paukku tuolta teloista, kun lähdettiin liikkeelle.
Tullaan kyytiin. Otetaan tuo yksi ukko tuolta vielä kyytiin. Käyväs kattoo paljonko on jäätä syntynyt. Jännän väristä jäätä, tuolla on tummempaa. Tässä on sitten tämmöistä kellertävämpää. Olihan siinä paksuti. Joku tommonen 30. Yllättävän paljon jäät. No niin, olipahan yllättävän paljon jäätä. Näin joulukuun alkupuoleksi. Itsenäisyyspäivä, hyvää itsenäisyyspäivää. Tuli kuunneltua tuota tuntemattoman sotilaan lukumaratonia, jonka presidentti Niinistö aloitti eilen illalla lukemiseen. Ja en nyt yöllä kuunnellut, mutta jatkoi ne vielä aamusta lukumaratonia, saivat tuntemattoman luettua. Yllättävän jees kokemus.
Kyllä. Vähän se mönkkärikin pelaa. Se on tosiaan niin jäinen tuo tie, että se huljuaa siinä jäisissä urissa. Varmaan kuvastakin näkyy, niin oli semmonen levoton. Mutta en tiedä. Tässä oli aika kankia kääntää. Sitähän ongelmaa sillä tietenkin on. Niin. Joo, kyllähän sitä toivoisi nyt lunta vaan tulevaksi. Ei nyt tarvi niin paljon tulla, kuin viime vuosina sitä on sitten kevätpuolella ollut jo ihan pulassa. Että koko ajan tulee lisää ja lisää. Tiedä mihin sitä enää työntää. Toisaalta telojen ja puskulevyn kanssa pärjännyt kyllä tähän asti vielä. Mutta sitten jos tulee keväämällä suveamiskelejä ja penkat jäätyy, niin sitten on kova työ tuommoisella puskulevyllä yrittää sitten työntää tarvittaessa vielä penkkoja kauemmaksi, kun ne sitten jäätyessään muuttuu kivikoviksi ja sitten voi tulla ongelmia. Mutta vielä tähän asti pärjännyt kyllä mainiosti. Mutta nämä jäätikökelit on kyllä ihan vihoviimeinen riesa. Että saa tosiaan nähdä millainen talvi tästä tulee. Jospa se lumikin sataisi maahan. Noilla teloilla kyllä on siis ihanteellinen liikkua kyllä metsässä ja maastossa, järvellä, suolla. On kyllä makia peli. Joo, ottaisikohan se Aapo kyytiin, ettei tarvi kävellä. Joo, kankia se on kääntää. Mutta se on lumellakin aika kankia. Kääntösäde melko laaja.